Lähes poikkeuksetta uudet korimallit ovat mitoiltaan edeltäjänsä isompia, ja näin on käynyt myös kolmannen sukupolven Jarikselle. Pituutta on tullut lisää 10 senttiä, ja akselin väliä on kasvatettu 5 sentillä. Ensi vaikutelma on pikkuautolle tyypillisesti hieman muovinen, mutta isoista ikkunoista näkee hyvin ulos ja ajoasento on kelvollinen. Istuimessa on riittävästi säätövaraa pidemmällekin kuljettajalle ja ainakin omalle vartalolleni Jariksen penkki sopii mainiosti. Myös ratti istuu käteen kuin hansikas, mutta syvyyssuuntaan kaipaisi vähän lisää säätövaraa. Edellisen korimallin digitaalinen mittaristo keskellä koelautaa on saanut jäädä historiaan ja tilalle on tullut perinteisempi analoginen. Ja hyvä niin, sillä siitä on huomattavasti helpompi seurata nopeutta. Koelauta on kovaa muovia, joka on tyypillistä tämän hintaiselle autolle, mutta se on modernin näköinen ja pinnan kuviointi tekee siitä elävän näköisen. Mielenkiintoinen uutuus Jariksessa on kuitenkin tämä Touch & Go -viihdejärjestelmän näyttö, joka on vakiona Linea Sol Plus -varustetasosta ylöspäin. Kosketusnäyttöön voi Bluetoothin avulla kytkeä kännykän, jonka jälkeen laitteella voi soittaa puheluita tai vaikkapa lukea tekstiviestejä. Myös navigointi on integroitu näyttöön ja lisäpalveluiden avulla on mahdollista esimerkiksi selata uusimmat statuspäivitykset Facebookista. Ilmastointilaitteen säätimet ovat isot ja helpot käyttää, mutta tuntuma jättää hivenen toivomisen varaa. Senttisen kuljettajan taakse mahtuu istumaan hyvin toinen saman mittainen eikä mistään juuri ahdista. Jalkaterille on hyvin tilaa, kuten myös polville ja päälle. Joten pikkuautoksi Jariksessa on varsin hyvät tilat takana. Jariksen tavaratila on 286 litraa, joka on 12 litraa enemmän kuin edeltäjämallissa. Ja tilan saa kätevästi jaettua välipohjan avulla. Mutta muunneltavuudessa Jaris ei ole aivan kokoluokkansa parhaimmistoa. Takapenkit alas taittamalla tilaa saadaan kasvatettua, mutta kun välipohja on alimmaisessa asennossa, niin tila ei ole tasapohjainen. Ja kun sitä nostaa ylemmäs, niin tila menee auttamatta hukkaan ja isompien tavaroiden lastaaminen on vaikeaa. Jariksessa on siis varsin kelvolliset tilat 4 aikuiselle ja etenkin kuljettajan ajoergonomia on huomattavasti parempi kuin edeltäjämallissa. Laadun puolesta Jaris on hyvää keskitasoa.